No niin, moro taas. Tällä kertaa pelataankin NRiä vaihteeksi ja niin kuin huomaatte, niin ei ole tällä kertaa facecamia. Se johtuu siitä, että äsken yritin tehdä facecamin kanssa vähän video, mutta ei siitä oikein tule mitään, kun joutuu niitä facecam-juttuja siinä samaan säätään, niin ei pysty keskittyä kunnolla tähän peliin. Ja kun NRissä kuitenkin pitää aika kovasti keskittyä koko ajan ja muutenkin pelaan kakkosdivarissa, niin pitää tosiaan olla kaikki pelissä, jos haluaa voittaa, niin sen takia ajattelin, että ehkä on parempi kuitenkin, että tee jonkinmoista videoa kuin että ei mitään, mutta tässä näkyy samalla tää squadi tosiaan, tämmöstä jätkää täällä ja ei kai siinä muuta kuin lähdetään peliin. Oo, ja siellä on. Nyt on Jaagerilta tarkka veto kyllä. Ylivoimalla taitaa olla 1-0. Nyt hitto. Nyt no ei vedä sitten ohi saakeli. Nyt ja siellä on. Tyhmä syöttö vastustalta Stasny rokotta. Ui. Ja ei. Hyvä siitä on taas vetää ohi saakeli. Nyt sinne jonnekin, fuck. Ei siitä. Nyt voi hitto! Ei, mutta tilanne, no ei, jatkuuko vielä, no ei. Saakeli, mene nyt, no ei sit. No voi hitto, aina nää laukoo saakeli ohi. Ja siellä on. Siellä on. Mitä sanoo Tami? Ai ai ai, backhand, forehand, bum bum bum. Ai ai ai, backhand, forehand, bum bum bum. Ai ai ai, backhand, forehand, bum bum bum. Johnny Gaudreau gets the puck. Johnny Hockey out of Boston College. What a hit! Good stick. Pittsburgh's in control of the puck in the defensive zone. That one comes right on his stick. Not very long, but good. And that one... Se oli siinä. Mutta joo, tällä kertaa tämmönen video tosiaan, ei nyt mikään huippuluokkani, mutta ajattelin, että pitää nyt varmaan jotain väsätä kuitenkin varmaan parempi jotain kuin ei mitään. Mutta ei siinä mitään, kyllä ne tänäri videot varmaan tulee jatkossakin, kuitenkin tykkään tätä aika paljon pelailla, mutta katsotaan nyt miten hoidetaan jatkossa. Mutta jos tykkäsit videosta, niin paina tykkää nappia. Tilaa kanava. Eipä siinä muuta. Se on moro.